Petteri Kärki, ollaan nyt Nurmijärvellä Klaukkalassa. Sä oot nyt asunut tässä jonkun aikaa. Tää talo on rakennettu 2018 ja täällä on tämmönen hybrid-lämmitysjärjestelmä. Mutta kerro se joka minkälainen systeemi tää on. No eipä tässä on tää, oliko se 5 kilowatin vilppi ja kaikkia ohjataan, kondenssikattilaa ja vilppiä, niin tämän vilpin kautta. Sitten on niinku suljettu piiri, että lämpö kiertää. Kolmitieventtiili päättää, että kiertääkö lämpö lattialämmitykseen vai sitten tonne lämminvesivaraajaan, ja kun se lähtee kiertoon, niin se kiertää aina ton kondenssikattilan kautta. Ja sitten automatiikka päättää, että lämmittääkö se vilpillä vai kondenssikattilalla. Kerros tuosta kondenssikattilasta vähän. Se on Atlantikin, eli tämmöinen ranskalaisen valmistajan kondenssikattila. Joo, no itse tässä kattilassahan ei nyt ole juuri mitään älyä, että miten näkyykin, että eihän tässä ole mitään paneeliikaan asennettu. Että se vaan ottaa käskyä tuolta vilpiltä, että onko se päällä vai ei. Sitten on vaan käsisäätö, että millä voi säätää ton kondenssikattilan maksimilämpötila. Voi sanoa, että ei näytä miltään tämmöiseltä ihan perinteiseltä öljykattilalta. Ei. Mä en ole niitä perinteisiä räplännyt, niin mä en niistä osaa hirveästi sanoa. Kyllä. Sitten täällä oli nurkassa niin toi lämminvesivaraaja. Joo, siellä on lämminvesivaraaja, että siinä on sitten se vilpin kautta kondenssikattilan kierukka meno ja paluu. Ja se täyttää suurin piirtein puolet tosta lämminvesivaraajasta, ja sitten on toi aurinkokeräimen pumppu, ja aurinkokeräintä sitten ohjataan tästä lämminvesivaraaja näytöstä. Niin aurinkokeräimet teillä oli tuolla katolla. Joo, sitten siellä on 2 aurinkokeräinpaneelia tuolla katolla, ja siinä kiertää glykoli sitten tuossa putkessa. Ja Joo. silloin sitten oma kierrukka tuolla alapuolella. Sillä saa sitten kesällä lämmintä vettä. Siinä saa kesällä lämmintä vettä. Joo. Ilmeisesti ihan hyvin toiminut. No ihan hyvin toiminut just se, mistä puhuttiinkin. Se lämpimän veden riittävyys talvella, että tulee olemaan vähän kyseenalainen sit, kun tuosta lapset kasvaa ja kulutus nousee. Et itse olen miettinyt sitten tänne, että jos tänne alas löisi sähkövastuksen ymmärtääkseni sieltä Kostelloltakin saa suoraan valmiita sähkövastuksia, sen jos löisi vaikka sitten niinku spottihinnan taakse. Että jos se lämmittäisi, sit, kun on sähkö oikein halpaa, niin pistäisi kattilan täysin kuumaksi. Ja sitten jos se on siellä puolivälissä, niin lämmittäisikin puolet kattilasta vaikka nyt 20 asteeseen, niin sitten ei jää vilpille niin paljon tekemistä. Joo. Että sais nopeammin sitten lämmintä vettä. Kyllä. Tai onhan se mahdollisuus kans, että asettaa sitten vaan, niin kuin Kallekin puhuu, että kondenssikattila lämmittää sitten kokonaan käyttöveden, niin silloinhan sitä tulee aika nopeasti sitä lämmintä vettä, jos se sen 60 astetta äkkiä räyttää tonne kierrukkaan lämpöön. Niin. Kyllä. No mutta ilmeisesti on ihan hyvin toiminut ja oot ollut ihan tyytyväinen. Joo, kyllä. Joo. Hei, kiitos ja kumarrus. Kiitoksia.